pari päivää sitten tuli tosi makea tommonen Toyota Corolla Rumio, niin tuli meille tähän tontille, asiakas lähti saman tien tulemaan tänne ja tehtiin sitä sitten kaupat. Se on ilmajousitettu peli, siinä 20-kymppiset vörkitalla, ylimaalattu tommosella tosi makeella violetilla värillä. Tällä hetkellä sitä ei ole pesty vielä millään tavalla sen jälkeen, kun se on tänne saapunut. Sisältä tosiaan tän näköinen. Tähän on haettu vähän tämmöstä kultaista teemaa mukaan, mitä löytyy tästä tikkauksista, vanteista. Tosiaan tämmöstä yksityiskohdat on vedetty tollasella kultaisella helmiäsvärillä. Kerrankin on sitten alkuperäisiä osia mukana. Kaksi videoa taaksepäin, niin siellä videolla sitten näkyy, kun me käytiin Vuosaaren satamassa hakemassa niitä autoja, mitä on kontilla tullut, niin kerrankin näissä on tosiaan sitten osia mukana. Siellä on orkkis jousta ja koiran luuta ja alkuperäinen ratti ja vararengaspyörä ja vararengaskotelossa kaikki noin ilmajousituskomponentit ja säiliöt. Semmonen laitos. Se olisi nyt niinku lauantai, mulla tänään työpäivä ja mä tuossa nyt ennen duunia vähän hoidan noita uusimpia tulokkaita. Tuli tosiaan 4 autoa viimeksi tuolta satamapuolelta ja siellä on 12 autoa tällä hetkellä, mitkä sitten pitäisi hoitaa mahdollisesti ensi viikolla tai sen jälkeisellä viikolla tänne talolle asti. Kevät lähenee ja uusia autoja tulee reipasta tahtiin, niin se on positiivista, saadaan uutta kalustoa koko ajan tulemaan ja eteenpäin. Tänään on sunnuntai, mulla on vapaa päivä. Mä oon menossa tuohon tallin puolelle ja katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Tossahan ois nyt noit T37 niinku taakse laitettu. Snadin läty se kyllä tarvii tonne ja taakse leveämpää rengasta. Noi kyseiset renkaat varmaan menis hyvin sitten eteen. Mutta eteen en pääse sovittaa, kun tuo etupää purettuna. Siitä päähahmotta. Väri osittain sopii tähän, mutta. Silti jos haluaa nää nyt tän auton alle, niin mun mielestä toi väri pitäisi vaihtaa, mutta sit taas ei haluaisi tota alkuperäistä väriä tosta niinku puhaltaa pois ja maalata uudestaan. Paremmin saa sovitettu sitten, kun toi etuakseli paikallaan ja vähän leveämpää rengasta noiden päälle ja mutta ihmetellään. Tosta kun vilkaistaan nyt, niin täältä on otettu kaikki niin kuin listat ja tiivisteet pois, peili otettu veke, oven kahvat ovista ja tosiaan tältä puolelta tiivistä ja täältä tuo lista. Ei tarvii sitten maalaamon puolella purkaa kenenkään mitään sen enempää. Mä itse hoidan niin kuin osat irti ja kasaan sitten, kun se on maalattu. Takapuskuri lähtee täältä takaalta pois ja se uusi pitää tosiaan vielä tilata. Mut sama homma mulla sitten tonne toiselle puolelle vielä. Jouduin siirtämään vähän tosta autoa vinoon tohon, niin sain kaikki nuo ovipahvit täältä puolelta irti. Tästä sama homma, kaikki otettu veke, paitsi tää oven kahva, mulla akku loppu tästä nytten, niin mä en saa ikkunaa nostettua, että mä saan kahvan pois, niin se pitää laittaa lataa jossain vaiheessa. Aika hyvällä mallilla nyt on tän osalta. Et sit on tosiaan enää tää takapuskuri ja noin helmat ottaa irti ja etupuskuri kans todennäköisesti, niin auto tosiaan sitten maalaamaan puolelle, kun se tosta joutaa. Sai ihan hyvin aikaiseksi tänään, Inka laittaa justiinsa lapsia nukkumaan ja ruvetaan sitten katsomaan Fast and Furious 9. Viikon päästä taitaa tulla traileri 10. Siitä on puhuttu vissiin aika paljon, että se olisi vähän niin kuin samanlaista meininkiä, mitä se ykkönen tyyli oli. Mä jään innolla odottelemaan. Siinä on oikein nätti koriste. Niin sä oot menossa vasta nukkumaan. Joo. Täällä on Jere perheen koira meillä viikonloppu nyt ollut yökylässä. Jii. Onko se ollut hauskaa? Työpäivä on alkanut. Mulla on vanteet ja renkaat kyydissä, mitkä oli Alphardissa. Ne menee autotekille, siellä napataan renkaat pois ja sitten otan vanteet talteen. Me lähdetään Miksukaan viemään tätä kyseistä Legacyä Lohjalle päin ja asiakas teki etäkaupat siitä, niin lähdetään toimittaa tää sinne kotiovelle. Autotekkihan oli täällä ihan vieressä. Miksu tulikin jo eellä tuohon. Autoa tiputettiin tosiaan siihen nyt uudelle omistajalle ja me lähdetään BB:llä takaspäin.
asiakkaalle auto luovutettu, mut avaimet sit unohtu mun taskuun. Ei mitään. Vedetään motorilla seuraavasta liittymästä takaspäin. Avaimet tiputettu ja lähdetään taas uudelle yrityksellä. Se olisi vaihteeksi taas tallilta tiedossa. Mark Kakkoseen tuli tos muutamat osat ja katsotaan vähän yhdessä läpi, että mitä osia sinne tuli. Uudet sivuvilkut. Nää on tämmöset kirkkaat, sieltä piti tulla tummapohjaiset tai semmoset savuväriset, mutta sieltä tuli nyt kirkkaat. Ei anneta se häiritä. Katsotaan, miten nää mahdollisesti natsaa tohon autoon. Et jos ei nää niinku tämmösenään istu, niin on varmasti helppo sitten myydä eteenpäin. Tai sitten tilaa vaan uudet myöhemmin. Mut tota, sille ei oikeastaan nyt niin väliä. Mulla chaseriin tuli tällaiset niinku penkkiin tulevat kautta kiskojen tilalle tämmönen runko. Ja tähän tulee sitten itse penkki kiinni. Ja tää on ajatus tänään sitten laittaa tonne autoon kiinni, niin saadaan se apparipenkki paikalleen. Ja viimeinen osa, minkä mä tilasin, niin tota, mä tilasin taas vaihdekepin nupin. Mä silloin ihan ekaksi tilasin sen musta turkoosin, sit se teema muuttui siihen pinkkiin. Mä tilasin pinkin. Oota, mä näytän teille, minkälainen se pinkki oli. Elikkä tää oli vähän niinku se pinkki, minkä mä tilasin, ja se pohja, mikä tuohon tuli, tai mihin tää tuli kiinni, niin oli musta. Se on tuolla tällä hetkellä autossa, voidaan kohta katsoa. Mutta eihän tää niinku millään tavalla ole semmonen pinkki, vaan tää enemmän tuohon violettiin taittava, tai sieltä välistä, tosi vaikea sanoa. Tää ei niinku mätsää sitten noihin muihin osiin. Ja nyt tuli ystävänpäivä aikoihin, tuli tommonen limited edition nuppi, tällaisella värillä. Ja tää on pinkki. Kiitos kollegalle Joonalle, Joona Bongasten mainoksen jostain, ja sitten oli pakko heti käydä ostamassa. Aivan ensimmäiseksi nyt niinku, ootas mistäs toi avattiin. Tuolta noin. Lähdetään kiinnittämään tuota penkkiä tuonne paikalleen. Ja tää rautakehikko sitten tohon kiinni. Siihenhän on asettu nyt toi kehikko paikalleen ja siinä tuo turvavyön lukituskappale kans tuossa rungossa kiinni. Tää seuraavaksi tonne hytipuolelle. Sitten vaan kaikki 4 pulttia kiinni ja se on siinä. Eli tästä lähtee nyt tää vanha nuppi pois, mikä tossa on. Nyt se uusi nuppi tohon paikalle. Tuli oikein tämmönen hieno, miksikä tätä kutsutaan siis. Näitähän nyt pidetään tässä ympärillä. Laitetaan toi tonne, noin. Tää tonne ja kyllä mä nyt sanon, että nyt rupee toi sävy mätsäämään. Nyt näyttää hyvältä. Ja penkkikin on sinne paikalleen ruuvattu. Ei tarvi enää miettiä sitä. Markin osalta rupeaa olemaan aika hyvällä mallilla. Mutta ennen kuin menee maalamopuolelle, niin tää uusi takapuskuri pitää tilata. Mä en oo saanut sitä vielä aikaiseksi, koska mulla on ajatus Joonan kanssa tilata samaa aikaa. Sillä tulee sitten Chaseri, koko korisarja, niin siinä samassa yhteydessä otetaan sitten tuo takapuskuri. Ja katsotaan, otanko tää oma Chaseri samalla levytyssarjan taakse. Eli tulisi noin leveämmät takakyljet ja ovipalat, mutta jäädään sitä ihmettelemään. Mä oon vähän vielä niinku kahden vaiheen, että mä haluaisin tehdä tästä enemmän semmosen race lookin ja saada vähän pullistusta tonne taakse. Ne etulokarit mulla on tuolla tallipuolella, toisen tallipuolella. Sit vois niitä mahdollisesti lähteä ensi talvena sovittamaan. Kun ei ole alustan puolella mitään erityistä kesken eikä tuossa konehuoneen puolella, niin vois tota ulkokuorta sitten siinä fiksailla. Mut se jää sitten nähtäväksi sen ajan hommiksi. Siitä lähtikin takapuskuri ja sivuhelma irti. Heti puskuri me jätän sinne paikalleen, koska se on helppo homma ottaa irti siellä maalaamapuolella. Se on 3 nastaa ja 2 ruuvia tai pulttia, kumpana tossa olikaan tässä reunoissa. Joo, se olisi nyt niinku siinä ne puretut osat ja auton osat jäädään odottamaan maalausta. Nyt on semmoinen pieni mielenrauha, että tän osalta on niinku edistetty siihen X-pisteeseen ennen kuin se tosta liikkuu eteenpäin, niin mä voin keskittyä tähän chaseriin. Mutta tänään ei chaserin suhteen ainakaan tehdä mitään. Kello rupeaa olla sen vertaa jo, että
Mä menen tuonne sisälle ja pikkuhiljaa nukkumaan, huomenna työpäivä. Nyt on taas aika kiittää, kun jaksa katsoa videon loppuun asti. Ja me nähdään taas viikon päästä uudestaan. Ja hei, laita ihmeessä kanava tilaukseen, jos haluat nähdä jatkossa mun tekemistä näillä autojen parissa ja arjesta. Niin herätyskello päälle, niin saat aina ilmoituksen, kun uusi video tulee julkiin. Ei mulla oikeastaan muuta. Nähdään ensi viikolla.